Se toivon kipinä tuli siinä vaiheessa, kun mä kuulin, että siinä voisi kestää 3 kuukautta. Että yleensä siinä oli semmoinen puoli vuotta, vuosi, että katsotaan jos. Eikä kukaan ollut koskaan kertonut, että voisi jonkun ajan päästä löytyä asunto. Ensin laitoin hakemuksen ja kerroin tilanteestani ja sitten mulle kerrottiin tästä hakuprosessista, joka on hyvin erilainen verrattuna muihin, että haetaan myytäviä asuntoja, jotka sitten vuokrataan. Ja kyllähän tämä nyt helpottaa asunto aina. On koti ja katto ja näin poispäin, mihin voi jäädä. Että tee semmoista oloa, että siitä pitäisi jossain vaiheessa lähteä poiskin.